Noniin, tällä kertaa me mennään tonne pultsariluolaan. Tässä on Tasi. Ja tässä on Pasi. Ja mä oon Tasi taas. Sitten joo, me mennään tonne kattoon nyt vähän pultsariluolaan. Jos tämän videon jälkeen ei tule 30 minuuttiin tai alle, soittakaa poliisille. Joo. Onni. Kaupunki on poliisille. Joo. Ei tiedetä paikkaa. Noniin. Me ei vaan halua kertoa paikkaa, koska sä voi leviä aika paskasti. Niin joo. Noniin. Nyt sitten ollaan menossa tänne. Tosiaan. Katsomaan pultsarimajaa. Mikä helveti. Mikä vittu. Anteeksi herra saatana. Vittu siinä se pultsari saattaa olla just. Ei jumalauta. Vittuun. Ota älä. Luuseri. Minä saa katsomaan. Siinä se lepää se pultsari. Täs helvettiä. Herääkö se vielä? Vittu. Saatana. Helvetti. Siinä se nyt sit oli. Mikä vittu toi oli? No, ai jaa, joku pultsari. Siellä. Varmaan kohta lähtee tosta juoksemaan. Helvetti. Minne lähdet, kaveri? Eiks mä pitänyt mennä sille kaffelle? Niin. Joo, sinne lähti. Sinne se tosiaan sit jäi. Jep. Raukka. Vai pitäis olla Raukka. Siellä se lepää. Siellä jossain varmaan pyörtyneenä, sammuneena. Ei oo ihme, kun se pää osui tuohon puuhun ja veti flipat. Jep. Vissiin kaatu paskan päällä, käytiin just tossa. Jep. Vähän katsomaan. Käytiin katsomassa kuntoa ja kihautetaan eikö mitään hemmekkoa. Varmaan. Soitetaan poliisit vähän. Varmaan. Tai sitten Joo, no mutta tässä oli Pasi ja Tassi. eka video. Ensimmäinen video. Ja tosiaan jos tulee sellaiset kivat 20 seuraajaa, niin tulee spesiaalivideo. Joo. Spesiaalivideossa. No, sitten näette. Sitten näette. Sitten näette. Ei kerrota vielä. Sitten näette. Tässä välissä tulee varmaan sitten muitakin videoita, mutta 20 tilaajaa spessu tulee sitten jossain kohtaa. No se oli tällainen video. Moro!